Vittu kun ei riitä ulosjoustot, saatana mennä tosta. Joo, aja mistä ajat. Mä katon, että... Niin, meidän täytyy tosta mennä, tuolta ei enää pääse kerran. Vai? Ja no, kai saat pääsee, mennään sieltä vaan. Tai pidemmältä. Vittu, varo sit hiukan, täällä on vittu teräviä kiviä. Ympäri sieltä vaan. No on tosiaankin niinku aika... Tästä eikä nyt oikein, tää on nyt ihan arvipeliä. Joo, mennään tuolta toista kautta pois, ei tuu mitään. Joo. Ei näe edes niinku... Mitä tuolla? Varo siinä on piruterä. Ai nyt tuolla toi. Nyt menee sitä. Ei me se jäi just sille ulos. Joo, okei. Elikkä mennään tosta ekasta niinku siis oikealle. Täältä päin tulossa oikealle. Tästä. Joo, juuri näin. Jep, sitten jatka 15 tällainen. Ja Jos on toi koivu kummaltakaan puolelta. Se tää mun puolelta. Ja sitten hetkinen, mennään. Ootas mä. Eikö piru? Niin. Peruutas vähän. Niin, mutta kyllä mä pääsen tästä vai? Ota vähän taaksepäin, niin mennään niin tuolla noin. Oi pers läpi. Mistäköhän nyt tuo? Joo, se on tästä. Sitten vasemmalla vielä. Joo. Ja vielä vasemmalla vai? Ei oikealle. Jep, ja sitten ajat tuohon tielle. Ja sitten tuon nurkan kohdalta etuviistoon oikealle. Tonne puskan taakse. Joo. Ja sitten ajassa semmosena bussipysäkkinä, varo mikä heitti. Niin, just kans katoin, että... Elikkä... Tästä takaisin. Vai pääseekö tuolta? Siinä ei oo kilpeä. Pääsee. Näyttäis ihan siltä. 69. Joo. Sitten mennään oikealle. Joo, kohtaisesti. Sitten taas sinne missä oltiin. Oikealle. Joo. Joo. 16. Ootas. Vittu kun mä en osut nappulaa jo. Hetkinen, 16, 16, 6. Ei kun 15 joo. Tässä on tää missä on oikein Joo, etuviisto. mennään tonne, niinku käännä reilusti. Mennään tästä. Tää vai? No vaikka tää, kun ei tosata mitään näin. Sitten vasempaa sinne niin pyöreästi. Niin tohon noin kuopan reunan viereen. Joo, ja sitten pitäis mennä kuitenkin niinku ennen tota tietä niin vasempaa. Joo, siellä oli sellainen väli tossa. Joo. Tästä. Joo. Ja tää oikea puoleen. Joo. Sitten suoraan yli tien. Jep, ja sitten oikealle kuoppaan. Tai eiku tossa toi valli vaan. Joo. Sitten vallin päädyn kohdalta käännytään ihan loivasti oikealle. Joo, ja sitten toisen puolella valli, kyllä. Jeps, joo, ja sitten mennään tuolta, mennään vasemmalta puolelta. Joo. Ja sitten 90 vasempaa tonne noin vallireunaan jatkaen. Ja sitten niin toi 90 oikealle. Älä yöttele. Se oli jo Vähän mennäs niin pehmeä. Joo, sitten joo, oikealle joo. Ja sitten kun pääset, niin me oikealle 16. Hetkinen, missä se nyt on sitten? Meidän tarvitsis periaatteessa vähän tohon oikealle ottaa, mutta ei se mitään aja suoraan tuosta. Joo, missä on joku julme? Ei kun hetkinen. Tässä Tonne olisi päässyt äsken oikeallekin tonne. Juu niin olis, mut kun meidän tarvitsis päästä liki jotain isoa kiveä. Kummalla puolella pitäis olla? Vasemmalla. Tai ylhäällä ainakin on isoja kiviä, mutta ne on vähän kauempana. Mut onhan tossakin. Peruutas hiukan, niin katsotaan onks tossa. Että kun tonne ei näe yhtään tonne takalasista. Niin. Kerta kaikkiaan niinkun. Siis me ei näe niinku yhtään mitään. Menikö väärä? Paistaa meinaa niin.
Okei. Vähän jo. Joo. No. En minä tiedä, saatana. Mennään suoraan, joo. Ja kun tuolla oli ja samoin kun sit tuolta puoltakin pääsee varmaan. Niin no, mut joo. Juu, mennään suoraan, joo. Onks toi pyyhkiä nyt Eikö, anna. Ai. Nyt se on offilla jo. Niin, se oli Onnilla äsken vaan siellä. Joo. Elikkä... Sitten pitäis niinku... Missäköhän se... Tuolla se kivi. Me ajas tuolta takaa. Ihan takimainen. Joo. Kun tossa on 2, niin... Joo. Näin. Siellä se kivi on. No taulu. 98. Joo. Sitten mennään niinku... Mennään suoraan ylitte. Joo. Sinne mihin sä olit jo menossa. Siis... Tästä näin. Näin. 7-8. Ja... Sitten jatille. Nyt tänne oikean puolen jätille ilmeisesti. Joo. No. Moro.